Haluaisin kääntää seuraavan tekstin venäjäksi, toisen elämän vaunu. Sen legenda syntyi 1800-luvulla, kun alueella riehui isorokkoepidemia. Carreton de Lauantai Otra Vida oli härkien vetämä kärry, joka lähti yöllä etsimään kadonneita sieluja viedäkseen ne helvettiin, ja kuljetti kuolevia ja onnettomia Jesus Nazarenon kappelin alueelta kaupungin laitamille. Matkalla kantaja puhalsi torveen, jotta ihmiset lukittautuivat koteihinsa eivätkä päästäneet sairaita sisään. Legendan mukaan Carreton de Lauantai Otra Vida, toisen elämän vaununkuljettaja, lähti yöllä etsimään yksinäisiä ihmisiä ja kadonneita sieluja viedäkseen heidät helvettiin, ja vaununkuljettaja oli itse paholainen. Mutta kun Ekheveriltä kysyttiin, hän vastasi, ettei osaa ajaa kärryjä. Sanotaan, että vaunu ilmestyi keskiyön jälkeen Suratso-aikaan, ja se oli rakennettu puun sijasta ihmisluista, ja sen lastina oli satoja kellertäviä kaloja. Härillä oli silmien sijasta kirkkaanpunaisena välkkyvät syli. Joidenkin asiantuntijoiden mukaan tuonpuoleisen kärryt rikottiin jo kauan sitten, koska nyt ei ole enää paholaista, joka veisi pahantekijät pois, kun taas keltainen versio osoittaa, että roistot päätyivät tappamaan paholaisen kadulla 77 terävällä välineellä tehdyillä puukoniskuilla, jotta he voisivat sitten myydä kärryt mustassa pörssissä. Jälkimmäisestä emme tiedä, mutta sanotaan, että niin sanottiin.